Ei varmaan ikinä olla oltu näin kauan yhdessä missä ulkomailla, että tultiin maanantaina tänne Sloveniaan jo ja kelit on hellinnyt. Kentä nyt olisi voinut olla vähän parempi, mutta ei, se on tuttu meille. Et ei, ollaan saatu asiat tehty, treenattu ja vaikea löytää isompaa matsi. Voitolla varmaan kumpi tahansa jengi on aika lähellä kisoja. Varmasti hankali peli tulee, että kaikki me tietää lähtökohdat matsiin ja Slovenia tietää myös sitä, että heille ei mikään muu kuin voitto riitä ja se varmasti tulee näkymään myös kentällä. Meidän täytyy taas tuoda parasta kentälle ja silloin sitä kautta saadaan varmasti hyvä tulos aikaiseksi. Kotikentällä ne tulee varmaan vähän aggressiivisemmin. Me ehkä, se oli meillä halussa se pelin alku ja sitten totta kai tappioasemassa ne sitten vähän nosti prässiä ja yritti purkaa meidän puolustusmuuria, mutta se kronologia sopisi meille nytkin tässä, että jos päästäisiin johtoon, niin ei haittaisi ollenkaan, mutta yritetään pitää pää kylmänä, pitää ne pois isommilta maalipaikoilta. Erikoistilanteita ei välttämättä kannata antaa niille. Ne on tehnyt muutamia hienoja maaleja näissä karsinoissa, muun muassa Tanskaa vastaan. Et pitää olla hereillä ja iske niistä paikoista, mikä meille tulee. Et se hyökkäyspeli on ollut vähän ummessa meilläkin tuossa viimeisessä peleissä, että olisi kiva saada muutama paikka ja sillä tavalla maali lisää, niin se helpottaisi koko joukkue aika isosti. Me on puolustaa erittäin tiivisti ja hyvin ja on erittäin hyvin vastahyökkäyksissä. Että kaksi hyvää kärkeä heillä on kentällä ja isoja ja nopeita ja meidän täytyy olla erittäin tarkkana heidän kanssaan. Ja totta kai myös omissa maalipaikoissa meidän täytyy olla erittäin kliinisiä, että niitä ei varmasti paljon tuu. Ja samalla lailla kuin silloin kotimatsi Sloveniaa vastaan, niin käytetään ne omat paikat hyväksi niin varmasti saadaan hyvä tulos. Me ollaan näissä paikoissa ollut aikaisemmin, että huonommin kuin viimeksi ei voi mennä. Viimeksi Zenitassa samassa tilanteessa otettiin ihan ansaitusti käkättimeen, mutta ei. Ollaan toivottavasti opittu, että ei päästä heti johtoon. Mä sanoin, niin kuin mä totesin jo, että pidetään peli tasaisena ja jos sitä voittoa ei tulekaan, niin tasuri on meille oikein kelpo tulos. Ainakin mä näen sen niin. Ja ei, meillä on aika monta huuhkajafania mukana matkassa, niin se varmaan jäi meitä kanssa. Tuntuu, että joka tapahtumassa aina niitä ennen sanotaan, nyt on taas niin kuolman matsi edessä ja miten ikinä onkaan. Että kaikki nämä maattelut aina on ja varsinkin karsinnoissa. Ja me tiedetään tasan tarkkaan, mikä lohkon tilanne on ja mitä meiltä vaaditaan näistä kahdesta matsista. Ja se varmasti tuo ekstra motivaatio meille.